Päivää ja tervetuloa taas Pohjois-Suomen alueelliseen kaksitahtiparantollaan. Eli tämä on nyt hyvin merkittävä jakso. Tämä on nyt ensimmäinen jakso 20 hevosvoiman moposta täällä mun uudessa parantolassa. Tätä minä olen ottanut erittäin pitkä ja tästä tulee nyt todella hieno jakso. Ei varmasti mikään vaikuta yhtikäs mihinkään. Ja tehdäänpä taas perinteinen kertaus, eli tämä on nyt 20 hevosvoiman mopo jakso 35, jos nyt oikein muista. Ja tässä videosarjassa mä yritän selvittää, että pystyykö kotioloissa virittämään tuommoisen 50-kuutioisen mopomoottori sillä, että se tuottaa 20 hevosvoimaa tehua takarenkaalle. Ja muuten en tätä tekisi, mutta kun netissä luki. Kuulemma joskus 70-80-luvulla on ollut 50-kuutioisten moottoripyöriä sellainen GP-sarja. Siellä on ajettu kaksitahtisilla 50-kuutioisilla moottoreilla. Ja kuuleman mukaan niissä on ollut 20 heppaa tehoa. Ja nyt mulla ei ole sitä mun tehon kehitystaulua vielä täällä, mutta tällä hetkellä tilanne on se, että tässä on 15 heppaa. Tässä oli edellinen ennätys, mutta viimeisimmän yrityksen jälkeen se taas laski vähän se. Nyt se on 14. Mutta tässä jaksossa olisi tarkoitus tutkia sitä taas. Yritetään pallauttaa ne tehot sinne 15 ja sitten yritetään nousta siitä. Ja nyt voisi alkaa vähän selittää tästä tallin tilanteesta, kun täällähän on lattialla rojua. Eli mulla on vieläkin se muutto kesken. Mä tässä yritän yhtä aikaa muuttaa tätä tallia ja sitten edistää näitä projekteja, niin tää on vähän tämmöstä. Multa puuttuu vielä työpöytä kokonaan, mutta nyt on saanut tämä sorvin tänne. Ja sitten puuttuu vielä se jyrsi. Tämä minun entisöity kärry, niin tämä kantoi ihan hyvin tuo sorvin tänne. Tuo oli jonkun 200 kilon lasti. Nykyään mä viritän myös peräkärryjä. Tai ei viritä muille, itelle kylläkin. Mutta tämä talli tässä edistyy pikkuhiljaa. Joo, ja tässä on erittäin paha kaiku vieläkin. En oo saanut aikaiseksi hommata mitään vaimennusmateriaaleja. Mutta sekin on työ olla, niin koettakaa kestää. No niin, ja sitten voidaankin aloittaa tämä itse pääaihe, eli kuinka saamme taas hevosvoimia nostettua. Ja nyt tässä on joku 3 viikkoa aikaa sinne vauhtipäiviin. Ja siellä olisi tarkoitus ajaa taas kiihdytyskisat ja sitten huippunopeustesti. Ja nyt jos mä saan tähän se 15 heppaa, niin sekin on jo hyvä, koska se on enemmän kuin viime vuonna. Mutta mulla olisi nyt kuitenkin semmonen toive, että saisi ainakin 16 sinne. Ja edellisessä jaksossa asennettiin tänne moottoriin se Honda CR80 läppäventtiili. Ja siinähän kävi niinkin iloisesti, että teho laski yhdellä hevosvoimalla. Vaikka mä siinä monta minuuttia selitin kaikkia pohdintoja, että miksi sen pitäisi auttaa. Ja niistä päällimmäisin oli se, että sillä hollantilaisella Rossemilla, jolla on se 22 heppaa kuulemma, niin sillä on kanssa CR80 venttiili. Mutta se ei kuitenkaan ollut se tulos aivan semmonen niin yksinkertainen, koska siinähän kävi silleen, että kun mä laitoin ne Honda alkuperäiset läpäät, niin tää ei niin lähtenyt kierroksille tää moottori. Se niin jäi röttäämään siihen. Siitä ei saanut mitattua tehoja niillä alkuperäisillä Hondan läpillä. Ja sitten kun se silleen rökelsi, sieltä tuli bensapiliivi täältä kaasarista ulos, niin mä sitä päättelin, että se niin sylkee takaisin. Eli ne läpäät ei pysy perässä. Ne läpäät on ehkä jotenkin löystynyt 40 vuodessa. Vain 40 vuodessa. Ja ne ei sitten enää toimi kunnolla. Ja sitten mä tein siihen sellaisen, että mä laitoin sinne semmoset lisäläpäät jäykisteeksi. Ja niillä se sitten lähti kierrokselle, mutta tulos ei ollut hyvä, eli se teho oli vaan laskenut. Mutta nyt mä oon ehkä keksinyt, että mistä se johtui. Ja mä oon aika varma, että mä tein siinä väärän päätelmän, että se ei oikeasti se röttääminen johtunut siitä, että ne läpäät olisi mennyt liian löysäksi. Ja sitten kun mä tein siihen sen, että mä lisäsin ne ylimääräiset läpäät siihen, niin mä oon aika varma, että se on tehnyt vaan sen, että siinä on vaan virtausvastus lisääntynyt niin paljon sinne läppöventtiilissä, että sen takia se teho laski. Ja nyt se, että miksi mä luulen, että se vika ei ole siinä, että ne Hondan 40 vuotta vanhat läpäät olisi löystynyt, niin ensinnäkin mä en ole koskaan kuullut tai lukenut sellaisesta ongelmasta, että jossain vanhassa Rossissa olisi niin ne läpäät löystynyt. Mä oon jo yli 10 vuotta lueskellut näitä moottorijuttuja netistä.
Ja ikinä en ole mistään kuullut, että sillä voisi käydä, että ne läpäät niin iän myötä löystyy sillä, että se lakkaa kiertämästä. Joten se tuntuu jo lähtökohtaisesti vähän epäilyttävältä. Ja sitten toinen juttu on se, että se kierrosluku, missä se alkoi niin röttäämään, niin se kuulosti vähän liian tutulta, koska siinä on monesti aiemminkin ollut sellaista ongelmaa, että se jää niin jummiin sille kierrosluvulla. Ja sitten se myös näkee siitä dynokäyrästä, että siinä on sellainen tehokuoppa. Ja sehän on ihan tyypillinen ilmiö näissä se tehokuoppa. Se johtuu tästä putken resonanssista. Tämä pakoputki toimii tietyillä kierroksilla, mutta sitten sen tehoalueen ulkopuolella siinä on joku 3000 kierrosta ennen sitä tehopiikkiä, niin siinä se häiritsee tätä moottorin toimintaa, että se lähettää sen vastapulssin tänne liian aikaisin tänne sylinteriin. Ja sitten siinä käy sillä, että se vastapulssi tulee tänne justiinsa silloin, kun ne huuhteluaukot on auki ja sitten se pääsee tänne kampikammioon ja sitten se pyrkii tunkemaan tältä kaasarista ulos. Eli siinä on ollut vaan se ihan normaali tehokuoppa-ilmiö, mutta se on jostain syystä ollut niin voimakas, että se ei päässyt siinä tehopenkisen yli siitä. Tai kun mä yritin mitata sitä tehoa, niin se ei päässyt yli siitä. Ja sitten mä huomasin, että kun mä laitoin ne jäykistetyt läpäät tai ne lisäläpäät, niin se oli edelleen se sama, että se pikkusen kuulosti, että se meinasi jäädä jummiin siihen ihan samalla tavalla, mutta se justiinsa pääsi yli siitä. Niin nyt mä oon tehnyt sellaisen erittäin toiveikkaan päätelmän, että nyt niillä Hondan läpillä niin se on itse asiassa lisääntynyt se teho, taas se ilmamäärä mikä menee tänne, niin se on lisääntynyt ja sitten se tekee voimakkaamman, täällä on isompi paine täällä pytyssä, eli tehua pitäisi tulla niin sootonasti ja sitten se tekee voimakkaamman pulssin tänne pakoputkeen, mutta sitten taas lähtee vastaavasti voimakkaampi se vastapulssi ja sitten sen niillä matalilla kierroksilla se tunkee tänne takaisin, niin se on sitten entistä voimakkaampi se röttääminen, että miksi se ei pääse yli siitä. En tiedä kuinka moni tajus, mutta nyt jos saisi jollain käynnillä ratkaistua sen, että se ei jää siihen tehokuoppaan, niin silloin saattaisi olla, että se onkin lisännyt tehoja tämä läppäventtiili. Ja se on tämä jakso epistola, että yritetään kokeilla se. Niin kuin monta kertaa aikaisemminkin, niin mä oon jälleen toiveikas, että kyllä nyt vaikuttaa. Koska jälleen on täydellisen looginen teoria keksitty. On jopa päätelty, että se on jo lisännyt tehoa, mutta sitten se vastapulssi vaan estää sitä pääsemästä sinne tehopiikille. Vai mitä sanoo tämä herra? No niin, ja nyt mulla on tässä sitten tämmönen osasarja, millä selvitetään se ongelma. Eli tässä on nyt uudet sytytysosat. Eli tässä mulla on tämä Ignitekin ohjelmoitava sytytysboksi. Ja mä oon kokeillut tätä jo aikaisemminkin. Eikä tää mun mielestä, tai siinä jaksossa oli tavoite selvittää, että voisiko se tehonpuute johtua siitä, että se vakiosytytys ei ole tarpeeksi hyvä. Mutta silloin mä totesin, että tällä ei ole siihen vaikutusta. Kyllä tää on parempi mitä se vakio, mutta ei mitenkään merkittävästi. Tai ainakin mä olin silloin sitä mieltä. Ja nyt tähän mulla on tossa sellainen MVT-sytytys. Ei ole enää vakio. Ja nyt se, että miksi tämän pitäisi ratkaista se ongelma, niin ainakin teoriassa, jos laittaa enemmän ennakkoa siihen tehokuopan kohdalle, mihin se jää rökeiltämään, niin sen pitäisi lisätä siihen vääntöä sen verran, että se pääsee paremmin yli siitä. Eli mulla on nyt ajatuksena asentaa tämä ja kokeilla sitä. Ja sitten mulla on tässä tämmönen Puraconnoin akku. Tää tarvii siis akkuun tämä boksi. Sitten mulla on tämmönen adapteri, millä mä saan johon tuohon akkuun. 3D tulostettu. Sitten tässä on koteilu tuolle akulle. Tähän pitäisi tulostaa vielä semmonen kumipusla, että mä saan sen tuohon runkoon kiinni. Ja sitten mulla on tässä uusi tämmönen vakio vauhtipyörä. Mutta mä en laita tätä tämmöisenä kiinni, vaan mä vaan irrotan tästä tämän keskiö. Mä teen tästä sellaisen triggeripyörän tälle. Ja tämä on nyt hyvä sen takia, kun tässä on tuo sopiva kartio valmiiksi ja sitten tuolla on tuo kiilaura. Koska yleensä jos asentaa tämän ohjelmoituvan purkin, niin näissä ei tule mukana sellaista sopivaa vauhtipyörää, kun se tarvii sen liipasusignaalin jostakin. Niin sitten sun pitää normaalisti tehdä itse se triggeripyörä. Mutta siinä on se ongelma, että
koska siinä ei ole sitten tuota kiilaurraa, ellet hirveällä vaivalla nyhyrää sitä. Se ei ole mikään ihan yksinkertainen tehtävä. Niin sitten se menee aina joka kerta eri asentoon se triggeripyörä, jos nämä puraat se. Niin tästä saa helposti tämän keskiön. Tämä saa sitten aina kohistettua, jos sen purkaa. Eli tästä vaan nämä niitit irti ja sitten hitsataan siihen oikeaan kohtaan semmonen täppä. No niin, nyt mä oon saanut modattua tämän triggerikäämin tänne. Se on tässä MVT-aluslevyssä kiinni. Mulla ei ole enää niitä toisia Igniteksejä, mitä mä kokeilin silloin, kun ne oli vaan lainassa. Ja nyt mulla on sitten tää keskiö tässä. Tuolla on tuo kiila. Niin laitetaan tämä kiinni tähän. Ja nyt mun pitää sitten hitsata tuohon oikeaan kohtaan se täppä. No niin, ja nyt mä oon päättänyt, että mä haluan tähän perusennakon 35 astetta. Eli tämän pitäisi antaa signaali sille CDille 35 astetta ennen sitä yläkoulukohtaa. Ja mä oon nyt päättänyt, että 35 astetta on paras, koska tää toimii silleen tää systeemi, että silloin kun se moottori käynnistetään, niin se ei aluksi toimi niin siinä täydessä tilassa. Koska se ei vielä tiedä, että kuinka nopeasti tää pyörii, niin sen takia se antaa sen ensimmäisen kipinä siinä niin heti kun se näkee se signaali. Niin sitten jos se olisi vaikka 50 astetta, niin se ei lähtisi käyntiin. Mutta sitten taas sen perusennakon kannattaa olla enemmän, mitä se suuri ennakko, mitä aiotaan käyttää siinä niin kierroksilla. Ja nyt suuri ennakko, mitä mä aion kokeilla, niin olisiko se joku 32. Niin sen perusennakon pitää minun mielestä olla pikkusen enemmän kuin se. Niin silloin sen pitäisi toimia parhaiten sen laitteen. Ja nyt etsitään se yläkuolokohta tämmöisellä surkealla menetelmällä. Mä pistän tämmösen terään tänne tulupan reikään. Ja sitten mä pyöritän tätä ja katon tosta, että milloin se on niin ylimmässä kohdassa. Oikeasti tähän pitäisi olla mittakello, koska se on tosi vaikea nähdä tarkasti, että milloin se on siinä ylimmässä kohdassa. Mutta tää nyt se ei haittaa, vaikka siihen tulee vähän virhettä, koska se vaan sitten pitää kuitenkin säätää. Siinä pitää kokeilla niitä eri ennakoita kuitenkin, niin sillä ei ole mitään merkitystä, jos se heittää vaikka jonkun 3 astetta. Siinä on vaan sitten se, että kenenkään ei kannata kokeilla niitä samoja ennakoita, mitä mä nyt tuun laittamaan tässä. Koska ne ei välttämättä ole sitä, mitä siinä lukee. Ja sitten merkitään se tähän mahdollisimman tarkkaan tähän anturin keskelle. Tai siis tää anturin keskipisteen kohdalle. Mä naarmutan tohon tollasen viivan. Ja sitten mitataan tämä halkaisija 59. Ja sitten lasketaan ympärysmitta 59 kertaa pi. Ja sitten lasketaan prosenttilaskulla se 35 astetta. Eli kertaa 35 ja jaetaan 360. Niin se on 18 milliä. Eli se on niin tässä ulkokehällä. Mun pitää laittaa se toinen merkki tähän 18 millin päähän. Ja nyt mä leikkasin tämmösen 18 milliä pitkän paperinpala. Tällä katsotaan se kohta tosta. Niin, eli nyt taas hitsattu tuohon. Taisi tulla muuten liian iso. No liian iso. Pitää rälläköjä. No niin, se olisi nyt siellä. Näyttää erittäin hyvältä. Nyt tämä on aivan täydellinen, kun siinä on se kiila. Aikaisemmin mun piti aina kun käytti tämän irti, niin se piti uudestaan ajoittaa.
Ja nyt tää on niinku sillä, että kun tuo hammas tulee tohon, niin se ei heti ota siitä, vaan se ottaa niinku tosta jättöreunasta. En tiedä, onko sillä oikeasti merkitystä. Mulla on jotenkin semmonen kutina, että se saattaa olla pikkusen tarkempi silloin, kun se on tuossa jättöreunalla. Mutta se toimii molemmin päin. Se pitää vaan säätää sieltä softasta oikein. Tässä voi myös vaihtaa näiden johtojen napasuilla. Tällä napasuilla ei ole mitään merkitystä tuossa. Ja sitten aletaan johdottamaan tätä purkkia. Mulla on täällä jo, mä tein viime vuonna tälle telineen. Mä tiesin, että mä tuun vielä laittamaan tämän paikalle. Tämä on tämmönen kumipuslilla oleva teline, niin sen ei pitäisi särkyä riinasta. Ja sitten tässä on tää hirvittävä johtosarja. Tässä on kyllä aivan liian pitkät nämä johot. Pitää suuri osa katkaista lyhyemmäksi. Eli nyt vaan vejetään sitä akulta virrat tonne ja sitten tuo triggeri ja sitten sammutusnappi ehkä. No ei kai sammutusnappia tarvi mihinkään. Mutta mä nyt otin hyllystä, tää on varmaan 60-luvulta. Mä oon sukulaiselta joskus saanut tämä osakasa mukaan. Ja sitten tähän akkutelineeseen tuli nyt tulostettua tämä pusla. Tää on tällainen kaksiosainen. Kun sitä ei olisi voinut muuten tulostaa, se ei olisi tuota väliä saanut tulostettua kunnolla. Katsotaanpa sopiiko. Kyllähän tuo näyttäisi sopivalta. Ja tällähän löytyikin ihan täydellinen paikka täältä. Tuolla on tommonen reikä, missä on kierre. Se on vissiin numerokilpiä varten, kun tää on sellainen Samurai 110 keula. Ja nyt laitetaan tämmöstä vahaavaa kierrelukitetta. Kaikki mahdolliset tärinäpaikat, mitkä saattaa löystyä tärinästä, niin ne pitää eliminoida. Nyt tää tuntuisi joustavaa ihan hyvin tuo pusla tuossa. Ja tämä iso puslakin on sen takia, että se vaimentaa sitä riinaa mahdollisimman paljon. Eikä sitä saa, se ei lähde helposti irti. Ja sitten akku tulee tähän kumirenksulla tuolta. Mulla on suorastaan pakko meille yrittää eliminoida kaikki siihen tärinään liittyvään. Mitään semmosia jäykkiä kiinnityksiä ei saisi olla. Kaikki pitäisi olla tämmöstä joustavaa. Tämä nyt vaikuttaisi ihan hyvältä. Paitsi että nyt on sellainen, että no niin, sehän osuu tuo rengas tähän, kun se joustaa. No niin, pieleen meni sekin. Saasko sen käännetty? Ei sitä saa käännetty. Jaa, no se pitää laittaa johonkin muualle kiinni. Mutta tehdään se joskus myöhemmin. No niin, nyt olisi kaikki asennustyöt tehty. Ja kyllä tuli aika järkyttävää johtosyherry tähän. En oo kyllä tyytyväinen, mutta ehkä se menettelee, jos nämä sitoo yhteen ja jotenkin tuonne laittaa kiinni. Ja tässä on nyt tää MVT-sytytyspuoli. No niin, sehän lähti käänti ja kävi kyllä todella hyvin. Kyllä se taas kuulosti paremmalta mitä ennen. Mutta niinhän se aina saattaa kuulostaa. Ja seuraavaksi sitten otetaan tuo läppärunko irti ja otetaan ne lisäläpäät pois. Ja on kyllä muuten melkein painonsa arvoinen kultaa tämmönen sähköinen räikkä. Aikaisemmin mulla kesti aina tosi kauan irrottaa tää läppärunko, kun se piti täältä välistä aina tosi hankalasti kädellä ruuvata. Mutta tällä ei mene kyllä paljon yhtään aikaa. Joo, menee sittenkin, kun väärän kokoinen kärki. Oho, tippu moottoriin ruuvi. Ei! Elää mene sinne.
Eli mallella päät irti. Nyt ei tarvita mitään malleja, kun Honda alkuperäiset läpäät, niin nämä takaa sen 20 hevosvoimaa, kunhan se vaan saa sääjettyä oikein. Niin, eli nyt oltaisiin valmiita suureen hetkeen, eli mittaukseen. Ja nyt mä oon vähän päivittänyt tätä tehopenkkiä tuon perämoottorijutun lisäksi. Eli mä oon sorvannut nämä roottorikiekot tasaiseksi, koska tässä on aina ollut se ongelma, että nämä kiekot hinkkaa näihin magneetteihin. Niitä ei kuuluisi hinkata. Ja sitten siitä tulee, se on sellaista epätasaista se pyöriminen, että se tekee semmoista nykimistä tähän staattorilevyyn. Ja sitten ne oli epätasapainossa, niin ne täristi. Mutta eipä se, kyllä se vieläkin välillä osuu noihin. Ja varsinkin sitten, kun siellä laittaa virrat päälle. Mutta katsotaan, että jos se vähän tasoittuisi nyt se tehokäyrä. Ja sitten toinen hieno juttu, mikä on nyt, niin nyt on pakokaasun lämpötilamittaus, tuo EGT. Tosi se nyt jostain syystä heittelee noin paljon. Sen pitäisi näyttää 15. Se ottaa jostain häiriötä. Mutta tuo nyt ei ole vielä, jos se tuon verran heittelee, niin tuo ei ole vielä ihan järkyttävää, koska sen pitäisi olla tyyliin 500 astetta siinä mittauksen aikana. Mutta katsotaan minkälaista sitä tulee. Se on täällä putkessa se anturi. Ja tämä on nyt periaatteessa erittäin mielenkiintoinen, koska nyt monen vuoden säätämisen jälkeen, niin nyt pystyy oikeasti näkemään, että minkälaiset ne seokset on siinä. Koska jos se lämpötila pysyttelee jossain 500 alapuolella, niin silloin se on rikkaalla. Ja sitten jos se taas nousee johonkin yli 600, niin sitten se on laihalla ja se meinaa leipua. Eli tämän avulla pitäisi saada säädettyä ihan maksimitehot siitä. Eli mitä nyt on tehty, niin nyt on poistettu ne lisäläpäät tuolta. Eli nyt siellä on se täysin alkuperäinen Hondan läppärunko. Ja sitten mulla on tää Ignitekin boksi. Ja tässä on nyt sellainen sytytyskäyrä, että se laittaa 30 ennakkoa siihen rökeilyskohtaan. Niin sitten jos se pääsee yli siitä, niin sitten on jännät paikat, että silloin nähdään oikeasti, että vaikuttaako tuo läppärunko. Ja veikkaanpa, että en tiedä, aika paha. No mä veikkaan, että ei tämä auta tää purkki, että se jää edelleen jummiin siihen tehokuoppaan. Mutta ei auta kuin kokeilla. Saattaa tulla pettymys. No niin, eli ei päästy pitkällekään. Mulla oli täällä johtoja irti, niin mä rupesin laittaa niitä takaisin ja enköhän pistänyt akun oikosulkuun. Siis kyllä, kaikista onnettomin virhe. Pisti akun oikosulkuun. No ei tullut savuja mistään, mutta kyllä tuo akku otti itteensä. Siellä ehkä nyt laakas joku suojapiiri tai hajosi kokonaan. Ei tule enää yhtään jännitettä. No, mulla on toinen akku. Laitetaan toinen akku kiinni ja toivotaan, että tuo ei hajonnut.
nyt tähän se lähti jopa kierroksille. Sinänsä vaikuttaa luppaavalta, mutta se saattaa olla nyt laihalla siellä kierroksilla. Koska silloin kun mä viimeksi puoli vuotta sitten säätin sitä, niin kyllä se silloinkin sai niin lähtemään, kun pienesi sitä suutinta, mutta se oli aika varmasti laihalla, kun mulla oli siinä niin paljon pienempi suuti. Mutta nyt on ehkä vähän isompi kuin silloin. Silloin oli muistaakseni 120 ja nyt on 125. Mutta nyt onkin sitten vaihteeksi teknisiä ongelmia tuossa dynoossa. Eli nyt mulla on täällä hirviän näköinen käyrä 12,6. Ja se ei ekana jarruttanut ollenkaan. Ja sitten tuo rengas sutii hirviästi. Sitten se kuitenkin alkoi jarruttamaan. Mutta nyt kun tuolla on tuommoista syherryä, niin se johtuu siitä, että mä yritin parannella tätä softaa tässä PC:n päässä, että tuo olisi paremman näköinen, mutta se menikin vaan huonomman näköiseksi. Eli mä laitan sen muutoksen takaisin. Ja sitten toinen on, että tää EGT ei tallennu oikein. Näyttää vaan suoraa viivaa. Eli C++ debuggausta seuraavaksi. Ainoastaan softan tekijät ymmärtää tämän, mutta aina kun lisäät johonkin toimivaa softaan uusia ominaisuuksia, niin sitä ei ikinä tiedä, että toimiiko se, jos ei ole kunnollista testikoodia tehty. Ja eihän mulla ole mitään kunnollisia testejä. Nyt sitten vaan arvottelemalla katsoo sitä koodia, että missä se virhe saattaisi olla. Joo, eli seuraavaksi katsotaan koodaamista. Eli mitä käytännössä nörtti tekee, kun sen pitää korjata joku ohjelma. Ja mulla on nyt tässä yksi osa tätä C++-koodia tämän niin kuin tietokoneen pään Dyno-ohjelmasta. Ja tässä on tällainen funktio, tämä add_data_point. Tässä se tallentaa yhden sellaisen niin kuin tällaisen framein tietoja sieltä ohjaajainlaitteelta. Ja tässä mulla oli niiden syherryiden välttämiseksi viimeksi oli sellainen ehto, että se ei tallenna sitä, jos se rullan kiihtyvyys on negatiivinen. Eli kun sehän ei kiihy tasaisesti, vaan se pikkusen silleen nytkyttää. Sitä ei kuule, mutta nämä laitteet on riittävän tarkkoja, että se niinku näkyy häiriönä. Niin mulla oli tässä sellainen ehto, että se vaan silloin tallentaa, kun se kiihtyvyys on isompi kuin 0. Ja mä nyt olin ottanut sen pois, kun mä arvelin, että ehkä sitä ei tarvi, mutta tarvii sen näköjään sittenkin. Ja tähän nyt vaan lisätään tämmönen ehto, että jos tuo dataframeissa oleva rullan kiihtyvyys, jos se on isompi kuin 0, niin silloin tallennetaan tuo dataframe. Eli tämän pitäisi korjata se syherö siitä tehokäyrästä. No niin, eli mitkään ongelmat ei korjaantunut. Ei korjaantunut se syherö-ongelma ja ei tule edelleenkään sitä EGT:tä siihen. Ja nyt ei myöskään lähettää moottori enää kierroksilla. Nyt on kyllä ikävä semmonen jumitilanne. Nyt mulla ei ole oikein mihinkään semmoista varmaa tietoa, että mikä siinä voisi olla. Jos nyt yrittäisi saada tämän moottorin kuitenkin toimimaan, kokeillaan säätää seuraavaksi sitä ennakkokäyrää. Koska nyt se tuntuu, että se niin uuvahtaa jossain 9 ja 10 000 välissä. Mutta siinä mulla on jo laitettu myöhäisemmälle se, kun mä luulin, että se alue olisi, niin se ongelmakohta olisi alempana jossain 7 000. Niin laitetaan johonkin 9500 asti joku, laitetaan se 30 sitä ennakkoa. Eli nyt venytetään tästä tätä 9700 siihen asti 30. Ja sitten se puottaa tolleen. Ei varmasti vaikuta, mutta ei ota koko kokeilla.
nyt on vähän edistystä. Nyt se tuntuisi lähtevän niinku kierroksille kuitenkin. Ei vaan tuo dyno jostain syystä toimi ihan kunnolla. Se jotenkin sillä humppaa. Mutta kokeillaanpa nyt vaihtaa se isompi suutin takaisin. Koska nyt mä luulen, että siinä on se sama mikä silloin aikaisemminkin, että se on nyt vaan liian laihalla. Nythän siinä ei siis ollut tehua joku 12 heppaa, mikä on erittäin järkyttävä pettymys. Mutta jospa se johtuu sitä suuttimesta. Ja tässä olisi alustava ensimmäinen vertailu. Vihiriällä on vanha ennätys ja sinisellä on nyt uusi, minkä onnistuin mittaamaan. Jostain syystä kauhean rosoinen käyrä ei ole yhtään hyvä. Tästä ei vielä oikein pystynyt kunnolla vertaamaan, mutta kyllä sitten joku pari heppaa näyttää puuttuva. No niin, eli nyt tässä sähköpajalla yritetään korjata se EGT-ongelma. Eli nyt siinä on selvästi ainakin semmonen, että siitä tulee siitä sytytyksestä häiriötä, koska se rupeaa heittelee se lukema hirveästi heti, kun se mopo laittaa käyntiin. Ja nyt yksi helppo korjausyritys on se, että laitetaan näihin piuhoihin sarjavastukset, joku 5 kilon ohmin vastukset, koska se sytytyshäiriö on sellaista korkeataajuista. Ja se meinaa sitä, että siinä niin se häiriövirta liikkuu tosi nopeasti eestakaisin näissä johtoissa. Niin sitten jos näihin laittaa vähänkään vastusta, niin se sitten blokkaa kaiken korkeataajuisen häiriö siitä. Ja se vastuksen ei pitäisi haitata sitä EGT-lukemaa oikeastaan mitenkään, koska se on taas hiastaajuista. Ja nyt sitten se, että miksi se näyttää sitä samaa lukemaa silloin, kun se mittaus on käynnissä, niin se saattaa olla vähän vaikeampi. Mulla on täällä tämmöisellä kuparilangolla laitettu tää EGT-piiri, kun tässä ei aluksi ollut tätä. Mä oon ollut suunnitellut tälle piirilevylle paikkaa sille, niin se on tommosilla langoilla vejetty tonne. Niin tässä on 3 lankaa, jossa kulkee pitte ja se tämä kontrolleri lukee sitä EGTtä. Niin silloin kun se mittaus on päällä, niin mä luulen, että täältä jarrun näistä virtaohjauskomponenteista, niin näistä säteilee häiriötä tänne. Niin mä teen näihinkin samaa, että laita sarjavastukset. Sillä lailla mä oon monesti saanut korjattua tämmösiä häiriöongelmia. Ja sitten taas kaivellaan koodia. Luultavasti se EGT-vika on täällä. Ja siihen mä en keksi mitään järkevää syytä helposti, niin sitä varten pitää katsoa tällaista logia. Ja yleensä nämä kaikenlaiset ohjelmat tekee tällaisen logiin, että tallennetaan näitä niin kuin muuttujien arvoja sinä aikana, kun se on päällä se ohjelma. Niin näistä voi sitten saada vihiä, että missä se vika on. Ja nyt mä näen täältä, että se raakadata, mitä tulee sieltä ohjaimelta, niin siinä tuo EGT kyllä muuttuu. Mutta tässä käyrän näkymässä se ei muutu mihinkään. Eli luultavasti se vika on tässä PC:n päässä. Ja nyt yritän taas etsiä täältä, että missä se mahdollisesti voisi olla. Ja en oikein löyä vikkaa mistään, mutta tässä on tämmönen, että tuossa on noita kääntäjävaroituksia. Eli näissä kun siirretään noita muuttujia, niin ne on niinku erityyppisiä. Eli tuossa dataframeissa tuo EGT on integri-tyyppiä, mutta se yrittää tunkia siihen floati. Integri on kokonaisluku ja floatti on niinku desimaali. Ja luultavasti se ei johdu tuosta, mutta tehdään nyt tämmönen perus, että kun ei muutakaan keksi, niin kokeillaan tuota.
Eli tuohon laitetaan tällainen kasti, että se niinku järkevästi muuttaa se arvo. Joo, no eipä kokeillakaan. Nyt mä tajusin, että ei se voi olla siitä, koska tässä on sama juttu, että kun se tallentaa tämä moottorin kierrosluvun, niin tässä on myös, no tässähän lukee, että näissä on kaikissa tämä varoitus, mutta nämä silti toimii nämä muut. Mutta nyt mä huomasin tältä logista, että silloin kun se tekee sitä mittausta, niin silloin tuo on jämähtänyt tuohon 197 tuo EGT. Eli se vika on tuolla Dynon ohjauspurkin päässä. Eli nyt pitää aukaista Eclipse ja alkaa katsoa sitä C-koodia. Ja tässä mulla on tällainen funktio. Täällä se mittaa kaikki nuo arvot ja sitten lähettää. Ja en kyllä ymmärrä, ei tässä pitäisi olla mitään, kun se toimii silloin, kun se ei ole päällä se mittaus. Onko täällä funktiossa sitten? No en keksi muuta kuin, että ehkä siinä sen mittauksen aikana, kun se rupeaa ajamaan tuota jarrua, niin sinne tulee niin kauheat häiriöt, että se menee jotenkin jummiin. Kun siellä on se EGT-piiri, mistä tää mikrokontrolleri lukee sen lämpötila, niin ehkä niihin datalinjoihin tulee niin paljon häiriötä. Mutta nyt jos laittaa tästä sitä datanopeutta hittaammaksi, niin sen pitäisi yleensä auttaa niihin häiriöihin, että se ei ole niin herkkä niille häiriöille. Jos laittaa tuohon 32, niin sen pitäisi olla puolet hittaampi sen bittinopeuden siinä. Eli nyt kokeillaan päivittää tämä sinne purkkiin. Joo, eli nyt mä sain selvitettyä se ongelma, että miksi se jumittuu se EGT siinä sen mittauksen aikana. Ja se johtuu vaan siitä, että tämä yrittää liian tiuhaan lukia sitä EGTtä. Täällä kun katsoo tätä Max 6675 EGT-piirin datasiittiä, niin täällä on conversion time tyypillinen 170 millisekuntia, maksimi 220. Ja mulla on se datan lähetysväli 100 millisekuntia, eli se 100 millisekunnin välein yrittää lukia sitä. Ja se ei käy tähän. Ja nyt mä ratkaisen se sillä, että mä koodaan tänne uuden funktion, mikä niinku taustalla lukee sitä. Ja mulla on tässä laitteessa tällainen yksinkertainen käyttöjärjestelmä juttu, tai no ei nyt mikään järjestelmä, vaan sellainen ajasti juttu, millä mä pystyn ajastamaan jotakin taustajuttuja siihen. Ja nyt mä teen tällaisen funktion, mitä se ajasti sitten kutsuu. Ja tässä luetaan tästä järjestelmän ajastimesta nykyinen aika, että voidaan laittaa se seuraava luku sitten. Ja sitten mä kutsun tässä tämmöstä timer event schedulea, että se alkaa niinku ketjussa kutsua tätä samaa funktiota siinä taustalla koko ajan. Ja laitetaan 200 millisekuntia. Ja tässä mun ite värkätyssä systeemissä on tämmönen typerä, että se pitää olla 10 kertaa se määrä, koska se resoluutio on 100 mikrosekuntia. Eli tämä siis niinku ajastaa tausta-ajastimella tämä samaan funktio. Ja se siellä taustalla tähän EGT-muuttujaan koko ajan päivittää sitä. Sitten mä siinä mittauksen aikana vaan lähetän tämä. Ja sitten mun pitää tässä init-funktiossa kerran kutsua. Tässä kutsutaan kerran tätä, niin se käynnistää se. Joo, eli nyt taistelin tässä muutaman tunnin tämän kanssa. Ja nyt pääongelma on lähinnä se, että se EGT-mittaus ei vieläkään toimi.
Ja nyt mä huomasin, että se syypä on vissiin nämä kiinalaiset anturit. Näissä on joku semmonen ihme juttu, että ne signaalipyyhät on niinku yhteydessä tähän metallikuoreen. Niin tää anturi toimii silloin, kun se on irrallaan tosta putkesta. Mutta sitten kun se laittaa tonne kiinni, niin se toimii vähän aikaa ja sitten lakkaa toimimasta. Mä koitin vaihtaa tuohon toiseen ja se oli sama juttu sillä. Elikkä siinä meni aikaa hukkaan. Ja sitten mä sain sen verran testailtua, että mä säätin yhdesti tuota sytytystä. Mä pistin siihen tehoalueelle lisää ennakkoa. Nyt siinä on niinku 20 astetta tehoalueella. Ja täällä on nyt sitten tämänhetkinen tilanne. Elikkä tuossa harmaalla on vanha tulos niillä AM6 läpillä 14 heppaa. Tai siis oikeasti 15. Ja tuossa punaisella on tämänhetkinen 13,3. Tosi yksi aikaisempi tulos on vieläkin parempi. Tämä on kaikista paras ennätys 14,3 tai 15,3. Elikkä tuosta nyt puuttuu yksi heppa. Ja hyviä uutisia. Mikään ei ole vaikuttanut, koska silloin viimeksi kun mulla oli ne lisäläpät, niin sekin oli pikkusen päälle 13. Mutta tämä ei ole silti vielä paha tilanne. Mä nyt en tiedä mitä mun pitää tehdä. Mä laitan lisää sitä ennakkoa. Ja sitten jos mä saan sen EGT-mittauksen toimimaan, niin sitten mä kokeilen pienempiä suuttimia. Ja sitten mä muistin myös yhden toisen asian. Eli mulle on jäänyt väärän kokoinen kuri tänne pakoputken päähän. Tässä on 14,5 millinen kuri. Tällä tuli se ennätys. Mutta nyt tuolla on 16,5 millinen. Kun mä olin laittanut sen siihen kestävyysajoon, että se pikkusen laskisi niitä paineita tuolla. Mutta ei sitä ollut oikeastaan hyötyä. Se ehkä pikkusen laittoi ja se ehkä pikkusen sai alemmaksi niitä tehoja, mutta ei kyllä kovin paljon. Mutta mä huomasin, että se menetti selvästi huipputehoa sillä, niin todennäköisesti kun mä vaihan tämän takaisin, niin sillä saadaan tuo yli 14 tonne. Ja sitten se EGT-mittauksen korjaamiseksi, niin mulla on tässä toisenlainen anturi. Tässä on tämmönen hitsattava holokki. Tää on tämmönen, tässä on avonainen pää. Tämä pitäisi reagoida myös nopeammin. Mutta tämäkin on kyllä Kiinasta, mutta tää on pikkusen laadukkaamman oloinen kuin nuo toiset. Ja sitten mä mittasin, että tässä se ei ole yhteys tähän ulkokuoreen. Eli mä laitan tämän tuohon putkeen kiinni seuraavaksi. No niin, nyt tässä on juotettua tuo holkin tuohon ja siinä on tuo parempi anturi. Ja se on joku 5 milliä tuolla putken sisällä. Mä en pistänyt ihan keskelle sitä, kun mä ajattelin, että se varmaan jarruttaa sitä virtausta. Pitäisi olla ohuempi kärkinen kuin tuo sellainen 5 milliä paksu. Ja nyt kun kuvaan tätä putkia, niin tässä ei varmaan voi olla huomaamatta, että tuo on aika vinossa tämä alkukiinnike tässä. Ja joo, siinä on taas yksi virhe. Tosin tää ei ole sisältä niin paha. Tää on tältä puolella, niin tässä on kuluma, mutta täällä sisällä se on aika suora. Ja tuokin nyt saattaa jotakin vaikuttaa varmaan. Tai sitten ei. Mutta se on nyt siksi tällä, kun tästä mutkasta tuli vähän liian jyrkkä, niin se ei muuten sopisi paikalle. Ja mä en tietenkään viitti tätä nyt korjata, kun tuo olisi aika työläs operaatio. Eli jälleen kerran korjataan tuo joskus myöhemmin. No niin, nyt olisi systeemit taas valmiina. Ja toistaiseksi näyttää oikein tuo EGT. Laitaanpa käyntiin ja katsotaanko hajua. Pessimisti ei pety. A-softaja ei pety. No niin, nyt sain pari kertaa väjätettyä.
Ja ei se kyllä oikein hyvin käy. Siinä alussa se oli aivan tukossa ja se ei kiertänyt. Ja sitten mä ihmettelin sitä, koska se ei viimeksi ollut noin paha. Mutta mä justiinsa säätiin täältä kaasarista ilmaruuvia laahemmalle, kun se oli ihan kiinni. Kun mä hoksasin, että se on ihan kiinni, niin mä ajattelin, että siksi se on varmaan niin kauhean rikkaalla. Siis pienellä kaasulla. Mutta en ymmärrä miten, mutta se vaikutti niin paljon se ilmaruuvi. Se meni vaan pahemmaksi, kun sitä aukasi. Vaikka sen pitäisi mennä laahemmalle, kun sitä aukaisee. Että en ymmärrä kyllä yhtä. Tuntuu, että tää kaasutie ei toimi enää yhtään niin hyvin, mitä se toimi niillä AM6 läpillä. Mä en oo yhtään varma, että olisiko se oikeasti rikkalla vai onko siinä joku monimutkaisempi häiriö, mikä johtuu niistä läpistä. No, sitten kun katsoo tehoja, niin eipä ole kehuttavaa. Vähän alle 13 heppaa ekalla veolla ja sitten toisella hyytyy aika paljon. Ja sitten mua ihmetyttää, että miten se voi tehdä näin isoja tämmösiä pomppuja. Ja miten se pomppu katuaa, tällä toisella se on kadonnut. Sitten on myös semmonen ongelma, että tää on niin rososta tää käyrä. Mä en ymmärrä sitäkään. Sinne johonkin väliin pitäisi laittaa jotakin suodatusta, mutta en oikein tiedä mihin. Mutta nyt toimii tää EGT hyvin. Se lukee tuossa. Tällä ekalla veolla on ollut 540. Sitten toisella se on viilentynyt hirveästi. 450 vaan. Ja tämäkin on erikoista, että miten se voi viilentyä, sen pitäisi vaan kuumentua. No tässä kohti se on ollut 500, mutta sitten tällä lopussa se on viilentynyt. Niin kuin tossa. Ja tuossa on ollut sitten taas käynyt kuumana. On se ihmeellistä. En ymmärrä kyllä yhtä. Mutta ainut mitä mä ehkä ymmärrän on se, että kun se on nyt suunnilleen tuo 500, niin se on aika vähän, mikäli tuo antori näyttää oikein. Ja sitten kun se myös kuulostaa käyvän kauhean rikkaalla, niin eiköhän siinä ole aika lailla liian iso suuti. Elikkä nyt vaihdetaan pienempi suuti. Mä jo siis mulla oli jo 125 yhteen väliin. Ja sillä ei ollut tehoja, mutta silloin oli sytytys liian myöhäisellä. Mä vaihtoin sen takaisin 140 se suuttimen. Sitten sen jälkeen mä laitoin lisää ennakkoon, niin se teho nousi. Mutta kokeillaan nyt taas pistää pienempi suuti. No niin, nyt on 10 numeroa pienempi suuti ja taaspa johtua kaikki kääntihäiriöt vaan siitä. Kyllähän se nyt alkoi raikaamaan. Mulla on ollut siinä aikaisemmin aina se 140 ja se on sillä toiminut tosi hyvin. Niin sitten mä jotenkin oletin, että pakkohan se on sillä toimia nyttenkin. Mutta nyt näyttäisi, että se pitää olla pienempi. Mutta edelleenkään ei päästä juhlimaan. Nyt on tuon verran noussut. Huipputeho ei ole noussut, mutta tuosta on aika paljon. Nämä on kakkosvejot, 12,5 heppaa, tai siis 13,5. Mutta sitten on erittäin outo juttu, koska nyt tuo EGT on matalemmalla. Koska yleensä sen pitäisi nousta. Joka paikassa netissä sanotaan, että jos laitat laahemmalle, niin silloin EGT nousee. Mutta minulla se laskee. Vaikuttaa, mutta väärällä tavalla. Elikkä tuolla isommalla suuttimella se on poukkoillut täällä 500 melkein, mutta nyt se pysyy alle 400, eikä poukkoile enää. Mutta nyt mä oon aika varma, että tää poukkoileminen se johtuu siitä, että kun se kävi niin rikkaalla, niin se välillä ei käynyt kunnolla varmaan. Se tavallaan, se ehkä meinasi sammua tässä, tai en tiedä. Se poltti niin huonosti, että se on varmaan tässä sylkynyt bensaa siihen EGT-anturiin ja se on viilentänyt sitä. Elikkä se on varmaan vieläkin rikkaalla. Ja se huomaa myös siitä, että siinä taas laskee nuo tehot. Tuolla ykkösvejolla oli 13 heppaa. Mutta nyt tässä on sellainen ongelma, että
nuo sytytyksesääjöt ja kaasarisääjöt vaikuttaa toisiinsa. Niin nyt koska tämä EGT on laskenut, niin se todennäköisesti meinaa sitä, että nyt se polttaa se seoksen paljon nopeammin mitä äsken. Niin siksi tämä laskee. Ja nyt jos se kerran polttaa nopeammin, niin silloin sytytysennakkoa ei tarvitse niin paljon. Eli nyt mä kokeilen taas vähentää sitä sytytysennakkoa. Ja jos se vaikuttaa positiivisesti, niin no, katsotaan sitten. Ja menee huonommaksi, huononee tosta keskeltä. Ja sitten koitin lisätä 23, että on varmasti koetettu isokin ennakko. Ja ei oo parempi sekään. Ja nyt tässä vaiheessa tietää jo, että tuolla Ignitekillä ei saa enempää piikkitehua vaikka miten säätäisi. Tietysti sillä saisi nyt laajennettua tehoaluetta, jos rupeaa tarkemmin säätämään, että kokeilee pikkuhiljaa pienillä muutoksilla sinne niin kuin tehoalueen reunoille. Mutta koska kiire ja 20 heppaa haetaan, niin mä totesin, että turha säätää enempää. Joo, eli ei oo hyvä. 125 suuttimella huononee. Nyt ei pääse enää edes 13. Ja kyllä pahasti näyttää siltä, että se on tuokin kiinalainen EGT-anturi, niin ei siitäkaan mihinkään. Tai sitten tässä tapahtuu jotakin todella mystistä. Nyt on niinku 330 ollut EGT, ja sitten välillä on tippunut niinku 170. Mä vähän luulen, että tuossa anturissa on samaa vikaa, että kun se tärisee niin jumaluttomasti, niin sitten se rupeaa ottamaan niin tähän suojakuoreen. Ne signaalikarvat rupeaa ottaa kiinni tähän suojakuoreen jostakin. Tai niitä ei tarvitse ottaa edes kiinni, kun se on siellä on joku ihan pieni välyys ja välissä on jotakin möhönää vaikka. Niin se riittää, että se saa siitä sen verran niin oikosulukua, että se vääristää sen lukemaan. Hetken jo luulin, että nytten pystyy säätämään kunnolla, mutta eipä taida pysty. No niin, nyt mä kaivelin tässä vähän muistikirjoja ja selvisi, että niillä lisäläpillä paras tulos oli niin 13,7. Eli vaan puoli heppaa vähemmän mitä se oli se ennätys. Ja se oli niin puoli vuotta sitten. Niin sittenhän nyt mä alan epäilen bensoja. Mä oon kerran aikaisemminkin huomannut, että se vanha bensa vaikutti huomattavasti, joskaan se ei ole kyllä aina vaikuttanut. Mutta se on vähän pakko olla siitä, kun tuolla ei ole oikeastaan muuta tehty. Ja nyt puuttuu ainakin puoli heppaa. Ja sitten toinen homma on rengaspaine. Minä kyllä tiesin tämä. Mulla on ollut tarkoitus aina täyttää 3 paarin rengas ennen jokaista testiä. Mutta mulla on jäänyt renkaan täyttöpistoli sinne vanhaan talliin, niin nyttenpä en täyttänyt. Mutta nyt on kyllä niin vakava tilanne, että kävin ostamassa uuden tuosta lähempää raatokaupasta. Joten katsotaanpa paljonko on painetta renkaassa. Ei tää kyllä ainakaan tunnu tyhjältä. Jos siellä on yli 2 paaria, niin silloin se ei kyllä pitäisi vaikuttaa paljon. Joo, no alle 2. Ehkä 1,5 paaria. No niin. Nyt on se 3 ja vähän ekstra. Katsotaanpa paljonko se vaikuttaa. Mutta bensoja ei päästä samalla kertaa testaamaan, kun mä huomasin, että mulla on jo 2-tahtiöljyä. Ihan en uskalla laittaa raakaa bensaa. Sen mä uskon, että se vaikuttaa, jos ei laita öljyä. Ja eipä ollut rengaspaineestakaan. Sammoissa pyörii vieläkin. Sitten huomasin tuommoisen jutun.
Se on tuo uusi TPU Imukalla näköjään niin pehemiä, että kun tuo takarengas pompottaa, niin se alkaa tuo kaasarikin heilua. Tuon pehemiä Imukalla oli tarkoitus eristää tuosta kaasarista nuo moottorin värinät, mutta nyt se onkin sitten tolle, että siihen tulee nuo takarenkaan pompotukset. Ja tietysti sinne sitten piti kokeilla, että vaikuttaakohan tuo mitään. No, sen jo arvas. Ei vaikuta. Ja sitten ennen kuin ehtii laittaa uudet pensat, niin sitten tulikin seuraava juttu. Alkoi kuulua tommonen kitisevä ääni. No niin, eli nyt on tilanteet eskaloitunut. Kamerasta loppu akku, niin en pystynyt kuvaamaan. Mutta siinä rupesi siis ääntämään, sieltä vaihteistosta rupesi kuuluu joku ääni. Ja se niin kuulosti, että se on leikkaamassa kiinni se vaihteisto ja siinä pyöri rengas vapaalla. Ja eihän se sitten auttanutkaan irrottaa se moottori ja purkaa. Ja sitten mulla on täällä vanha vaihteistoöljy. Nyt ei joudu sitä tarkemmin tutkimaan, mutta siinä on se näytti, että se on täynnä metallihilettä. Ja ettei ikinä arvaa mitä öljyä mulla on tässä. Nimittäin halavinta mahdollista pienkoneöljyä, eli ruohonleikkuriöljyä. Ja se ei ole nyt sen takia, että mä oon niin pihi, vaan se on siksi, kun mä kokeilen, että vähentääkö se kytkimen luistamista. Koska mä oon kuullut parilta kaverilta, että se toimii tosi hyvin, että se vähentää kytkimen luistoa. Koska siinä pienkoneöljyssä ei ole mitään ihmeellisiä lisäaineita. Tavallaan se ei ole niin liian liukasta. Mutta vaikuttaa vähän siltä, että se ei ehkä kuitenkaan sovellu tuonne vaihteistoon. Mutta kumminkin se toimi tällä pienkoneöljyllä ne jurvankisat, eli melkein 3 tuntia. Ja on näillä jonkun aikaa penkitettykin. Ja täällä on sitten kirurgioperaatio käynnissä. Uskomattomalla kiireellä purkin tuon moottorin tässä peräkärryn päällä. Ja sitten mä purkin nämä vaiherattaat. Tässä on nyt kaikki rattaat levällä. Ja sitten mä arvelin, että se vika olisi se, että joku näistä rattaista on alkanut hirttämään kiinni tähän akseliin. Mutta mä tutkin nämä kaikki laakeripinnot ja ei näissä ole mitään. Kaikki on ihan normaalin näköisiä. En oikeastaan löydä näistä vikkaa. Ja ainut missä saattaisi olla vikaa, niin se on tässä siirtohaarukassa. Tuossa on ainakin tollanen jälki. Ja se on tossakin tuon logon vieressä. Ja sitten jossain näistä rattaista, onkohan se nyt tämä mihin tää ottaa kiinni, niin tuolla on ehkä pikkusen naarmuja. Niin tää nyt vähän vaikuttaa, että syöstetään toisesta, niin tämä alkoi leikkaamaan kiinni. Ja tämä selittää se äänen, mutta mä oikein siltikään ymmärrä, että miksi se takarengas alkoi pyöriä, kun se oli vapaalla. Koska se yleensä se tapahtuisi heti, jos nämä alkaisi leikkaamaan kiinni nämä laakeripinnat. Mutta ei tämän pitäisi sitä tehdä. Mutta en tiedä voisiko sitten olla, että kun se alkaa hirttää kiinni tuohon rattaaseen, niin se jotenkin vääntää sitä vinnoa ja se sitten ottaa kiinni tähän akseliin. Ja nyt on vauhtipäivä joku 14 päivää aikaa. Eli tavallaan vielä ihan hyvin, mutta toisaalta ei. Ja nyt mulla on semmoinen suunnitelma, että mä oon ostanut käytettynä uudet akselit, nämä kaikki. Ja sitten nämä vaihteensiirtohaarukat. Niin mä vaihan siihen kokonaan uuden vaihteisto. Luokoonpa se vikaa mikä hyvänsä, niin luulisin, että se tulee sillä kuntoon. Ja sitten mä myös vaihan kaikki nämä vaihteiston laakerit. Kun täällä on pyörinyt sitä metallisilippua tai hilettä, niin no nämä nyt ei tunnu väliltä. Mutta tuskinpa nämä on ihan ehejätkään. Ja sitten näitä alkuperäisiä neulalaakereita, niin näitä ei ole vaihtuu varmasti koskaan. Ne on 25 vuotta vanhat. Nämä kuulolaakerit mä vaihtoin joskus. Eli laitetaan siihen nyt tää vaihteisto ihan tikki. Ja sitten tässä on sellainen, että
kun siinä aina laskee se teho, kun se kuumenee. Ja sitten tuntuu, että välillä se on vaihdellut, että välillä se ei laske niin paljon. Mutta nyt se oli taas niin tosi paha, että se laski aivan kauheasti. Niin se tuntuu, että se siinä, niin kun se kuumeni, niin silloin se rupesi leikkaan kiinni. Niin nyt mä tietysti toivon, että tämä on ollut semmoinen mysteeritehosyöjä siellä. Voisiko olla, että tämä on syönyt tehoa kaikki nämä vuodet siellä. Että sen takia, kun nämä rattaat laajenee, niin tuo rupeaa hinkkaamaan ja se syö sitten sitä tehoa. Mutta enpä usko. Oon 100 varma, että se ei vaikuta yhtään mitään. Mutta testataan sekin. Ja nyt mä uskon myös, että se vaihteistoöljyn kannattaa olla vähän parempaa, niin mä laitan sitten siihen kalliit vaihteistoöljytkin. Tekantilta tietysti ilmaiset. Vaikka ei nännekään kyllä varmasti vaikuta. No niin, nyt on tässä putsannut nämä lohkot. Se olikin taas hirviä operaatio. Kumpa joku keksisi semmoisen aineen, että kun upotat sinne lohkon, niin se vaan tippuu pois se tiivistelmässä näistä. Siihen saa oikeasti tunnin menemään, kun rapsutat niitä pois ja hirveästi huuhtelet pensalla. Mutta nyt naos ainakin, nyt siellä ei voi olla mitään metallihileitä enää. Sitten mä otin ne laakerit pois, mitkä sai helposti hakkaamalla. Ja sitten mä tilasin tämmösen sisäpuolisen laakerin ulosvetosarja. Näillä pitäisi saada tuolta tuo yksi neulalaakeri ja sitten tuo tasapainoakselin laakeri pois. Ja sitten täältä Pohjois-Pohjanmaan mopomielisairaiden varaosakeskuksesta eli Tekantilta, niin sieltä tuli taas hätätoimituksena pahimpaa hätään tarviketta. Eli tässä olisi kaikki vaihteiston laakerit, paitsi yksi puuttuu, mutta se mulla on itsellä tuolla. Ja sitten on käärmeöljyä. Nyt kokeilla, että onko mitään merkitystä vaihteistoöljyllä. Tai eihän sitä eroa tietenkään varmasti huomaa mitenkään. Mutta ei nyt laiteta sitä pienkoneöljyä sentään. Ja nyt kokeillaan irrottaa nuo laakerit tuolta. Ja mä lämmitän tämän lohko ensin, että se vähän avittaa sitä irtoamista. Niin kokeillaanpa ensin tuo kuulalaakeri. Et oo tosis, eikö mahu? No niin, elikkä homma kusi. Eikö ei, se olikin tämä. Onko tämä sitten? On tää liian pieni. Ei voi olla totta. Onko justiinsa niin, että tää on liian pieni? Mitä tää neulalaakeri? Tähän se on pakko sopii. Väliästi istuu, mutta kaipa se ulos reppi. Ja nyt ei kannata sanoa sitä, että tuo saisi irti laittamalla leipää sinne, kasteltua leipää ja sitten hakkaamalla jollain tapilla. Mä tiedän sen, mutta mä en ala koittaa sitä, kun en usko, että se välttämättä toimii tuollaisen neulalaakeri. Mä nyt uskon, että kun hommaa kunnon työkalut kerralla, niin sä ei tarvi niin paljon taistella. No niin, jos se vaan ois kunnon työkalu, mutta kun eihän se oo. Eihän se siellä pysy. Ai. Pitikö alkaa sorvaamaan? Onneksi on sorvi. Mä sorvaan tuota pikkusen ohuemmaksi. No niin, ja homma edistyy. Elikkä pikkusen hipaasi sorvin käreellä, niin sehän vääntyi pilalle. Se on halennut tuosta. Kyllä se aina jaksaa ihmetyttää, että kun mihin tahansa hommaan rupiat, niin se on aina tuplamäärä aikaa, mitä siihen menee, kun mitä aluksi luulisi. Mitäs mä nyt teen? Mä vähän epäilinkin, että kannattaako tätä sorvata, kun ne on näin pitkällä tuolla ja tommoset ohuet.
Mutta en mä ihan tuota ois uskonut. Se olisi pitänyt rälläköi. No niin, nyt kävin hieman rälläköimässä tätä. Ja nyt se on kolmihaaralla. Nyt se ainakin menee tonne. Mä yritän olla kuvittelematta, että miten tää tulee päättymään tää operaatio. Semmosta se on. No niin, ja nyt yritin korjata hitsaamalla tuo. Ei varmasti kestä, koska tää on varmasti hiiliterästä, kun se halkesi niin helposti. Se oli karkaistu. Ja nyt se pitäisi lämpökäsitellä uudestaan. Tai en tiedä. Sitten huomasin, että täältäkin oli, kun mä kiristin sitä, niin täältä oli niinku alkanut syömään. Se oli niinku alkanut kaivertaa ittiänsä niinku tänne. Tuo kartio on ihan naarmuilla. Mä pikkusen hiioista. Mutta on todella huono viimeistely tässä työkalussa. Joku Keko-merkkinen. Taitaapa olla, että en suosittele tämmöstä sarjaa. Otetaan vähän rasvaa siihen, jos se ei sitten söisi ittiä. Nyt tuo ainakin niin naftisti tuolla kuin voi vaan olla. No niin, lähtisit nyt, ettei menisi koko päivä. Paskat se lähde mihinkään. No niin, ja sitten hitsaamaan. Eli hitsasin tuon tonne laakeriin kiinni. Ja nyt se hitsipistolin kärki ei mahtunut tänne, niin mun piti ottaa se kaasusuoja siitä pois. Niin tuo on nyt ilmasuojakaasua hitsattu. Eli ei varmaan onnistu sekään. Koska se sauma on niin heikko, että se ei varmaan kestä. Voiko mikään onnistua? Ei mikään. Ja sitten seuraava idea. No mä kerron ensin, että minkä takia tää on näin huono. Koska tämä kärki meni niin tällaiseksi. Kun tämä on pehmeä ja tämä on vissiin tosi kovaa. Ja sitten tuolla sisällä ei ole niin oikeanlaista kartiota. Niin se vaan syö itsensä tommoseksi. Eli tää ei ole niinku oikeasti kiristänyt näitä. Eli tämän työkalun laatu on niinku aivan ala-arvon. Aion kyllä koittaa vaatia rahat takaisin. Mutta nyt seuraava idea on, että mä hitsaan täppäjä tänne niinku tähän laakerin kuulakehään, niin sen pitää sitten kutistua sen verran, että se tipahtaa pois. Jos se ei toimi, niin taidan minä tipahtaa tuohon lattialle oluttölökin kanssa. Ja ei tipu pois. Yes! Paskiainen. Kyllä täytyy tästäkin epistolasta todeta, että kun ostat ulosvetosarjan, niin 60 € ei ole likikään riittävästi. Sillä on näköjään syy, miksi se pahkosarja maksaa 350. Vai paljonkohan se nyt olisi maksanut. Eikä nyt, en minä nyt semmoista hankintaa voi tehdä tämmösen pikkuhomman takia. Mutta sitten vielä tuo neulalaakeri tuolta.
Vai eiköhän tehdä suosiolla samaa temppu. No niin, nyt jyrräsin tämän laakerin täältä. Ei viittinyt hitsata, kun siitä ei ikinä tiedä mitä siinä saattaa tapahtua. Jos nämä neulat nyt lähtis täältä, niin sitten jyrsiin vaan poikki tämän ulkokehän, niin se pitäisi saada sitten hakkaamalla pois. Ihan tämmönen operaatio. Pikkusen vaan tuli jurmuja tuohon. Ja kyllä, jyrsin tonne laakeripessä. Mutta se nyt on vaan yksi kolo siinä. Tuskin haittaa mitään. Nyt vaan melkeinpä ainut asia, mikä ottaa päähän, on se, että tuonne on tippunut hitsiroskeita tuon kytkimen liikutusakselin tuonne poteroon. Se pitää saada puhtaaksi, että sieltä ei sitten lähde liikkeellä joku, joka käy sitten tekemässä vähän tuhohommia. Ja näin. Laakerin remonttiosa 1, poista vanhat laakerit. Ohjeaika 3,5 tuntia. Tulee niin paljon tätä kuuraa tähän, että onkohan se tämän takia se jää jummiin. Se meni sinne. No niin, eli nyt on saatu laakerit tonne. Se olisi nyt ihan jees. Nyt on kerrankin vaihteistossa uudet laakerit. Saapa nähdä paljonko vaikuttaa. Ja sitten mä oon saanut käytetyn uuden vaihteiston. Ja ilokseni se näyttää olevan todella hyvässä kunnossa. Täällä ei ole minkäänlaisia naarmuja. Ne kaikki pyörii tosi hyvin. Ja mä äsken putsasin todella huolellisesti tämä. Mä suhhuutin purkillisen cleaneria tonne, niin siellä ei pitäisi olla mitään. Ja sitten tässä on uudet vaihteesiirtäjät taas siis käytetyt. Ja nämäkin on tosi hyvässä kunnossa. Ja nyt näihin tuli tehtyä sellainen muokkaus, että mä viilasin remeelillä nuo terävät kulumat tuolta pois. Koska minun perimätiedon mukaan, niin jos johonkin tulee halkiama, niin se yleensä lähtee jostakin terävästä nurkasta. Niin sitten jos siellä ei ole teräviä nurkkia, niin se huomattavasti pienentää sitä halkiaman muodostumisriskiä. Ja sitten täällä on tämmönen työmaa. Eli nyt mä tarkistan, onko tää kampiakseli suora. Tai mä jo tarkistin. Mulla on ollut 5 vuotta tää samaa kampura. Ja mä oon alkanut epäillä, että se ei voi olla enää suora, kun tuntuu, että se moottori tärisee aika paljon. Mutta ainakin se, mitä mä tästä sain selvää, niin ei tuo mun mielestä heitä paljon. Tällä toisella puolella ei ollut käytännössä ollenkaan heittoa. Ja sitten tossa on niinku... Tuossa on 4/100. No ehkä jopa 5. Eli ei se mitenkään mahdottoman kierron ainakaan ole. Mutta kaveri sanoi, että tuon verran, niin no, hänen mielestä se on paljon. Joten mä nyt päätin yrittää oikaista tätä. Ikinä en oo tämmöstä hommaa tehnyt. Katsotaanpa mitä tulee. Eli mulla on nyt tässä tämmönen iso vanha moska ja mä kiinnitin siihen tämmösen messinkiliuska. Niin siihen pitäisi tulla lommoja tuohon akseliin. Pitäis. Ja nyt tässä ei ole periaatteessa muuta kuin, että mun pitää vaan päätellä oikein, että mihin kohti pitää lyödä.
Ja sitten mä katsoin sellaisen Two Stroke Stuffingin video, että miten se päätellään. Ja se ei näyttänyt kovin vaikealta. Eli se on tästä kohti niin koholla. Niin se tarkoittaa, että täällä puolella se on niin alhaalla. Eli nämä puoliskot on kääntynyt niin näin. Koska jos tämä puoli kääntyy näin, niin silloin tää pää nousee ylös. Eli mun pitää lyödä tuonne. No niin, tässä menee nyt sitten hyvä akseli. Kiitos. No niin, nyt mä tässä aikani hakkasin sitä ja se meni mun mielestä paremmaksi. Ensin oli 4 satkoa ja nyt on ehkä vähän päälle 1. Tuon nollassa nousee tuo 1. Ne vähän päälle 1. Ja sitten tästä toiselta puolella. Ei, toiselta puolella on paljon enemmän. Miten voi olla? Se on tältä puolen paljon vaikeampi mitata, kun tuossa on tuo kartio. Tossa se on ehkä 300-osaa. Mutta en tiedä, tuota paremmaksi sitä ei kyllä helposti saa. En ainakaan minä. Mä otan ja jättää sen noin. No niin, ja kas näin. Nyt se on taas kasassa. Elikkä nyt päästään taas jatkamaan sitä säätämisyritystä. Elikkä nyt siellä on siis uusi vaihteisto. Tai ei uusi, mutta näytti ainakin olevan paljon parempi kuntoinen mitä se vanha. Ja sitten on kaikki uudet vaihteiston laakerit. Kampiakselin laakerit on edelleen vanhat, mutta niissä ei ollut mitään vikkaa. Ja sitten sitä kampiakselia on pikkusen oikastu. Se ei ainakaan mikään hälyttävä ollut, mutta nyt se on pikkusen parempi ainakin. Katsotaan, että täriseekö se nyt vähemmän. Ja sitten minulla on Tekanti sponsoroimana kalliit transoilit. Varmasti on Protection Performance Anti-Wear, mutta vaikutusmerkki puuttuu. Siinä ei ole minun semmoista vaikutussymbolia. Siinä pitäisi olla semmoinen A-kirja ja sitten semmoinen niinku peukalo ylöspäin. Mutta kyllä huomaa, että tää on ihan eri tavaraa mitä semmoinen pienkoneöljy. Jos ei muuta, niin varmasti ainakin kestää paremmin ne rattat. Ja nyt mulla on edelleenkin sitä vanhaa bensaa tankissa. Sitä pitäisi olla just sen verran, että pystytään kokeilemaan, että vaikuttiko tuo vaihteiston korjaaminen mitenkään. Mä nyt on ehkä 60% varma, että se saattaa jotakin vaikuttaa. Mä luulen, että siitä saattaa johtua se, että siinä vähenee ne tehot niin paljon, kun se lämpeni. Ja Hassilla on taas 2-tahtikärpänen. Koska se tuntuisi aika loogiselta, että kun se kuumenee, niin se alkaa hirttää kiinni se vaihteisto. Niin jospa siinä olisi etes se korjaantunut. Mutta muuten en kyllä usko, että on ainakaan mitään merkittävää eroa, koska se olisi vaan aivan liian helppoa. Ajatella, että olisikin mukaan vaihteistosta ollut kiinni kaikki nämä vuodet, että sinne olisi pari heppaa mennyt. Ei varmasti ole. Mutta kokeillaan nyt se ja sitten laitetaan uudet bensat. Ja sitten pitäisi tulla se 15 heppaa. Ja jos ei tule, niin silloin on paha tilanne.
Kas niin, ja nyt ollaan taas softaajan kontentin ytimessä, eli onko vaikuttanut mitään. Mutta nyt on valitettavasti vähän sillä, että tulosten vertailukelpoisuus on melkoisen huono, koska mulla oli ongelmia tuossa, tuo rengas ei pysynyt tuon rullan päällä, tai se meni aina tonne reunaan, ja ei pystynyt huuvattaan kunnolla. Ja sitten kun mä saan sen korjattua, niin sitten pystyy yhdesti väjättää hyvin ja sitten loppu bensa. Mutta tässä nyt on ehkä kaikista parhaat vejot, mistä ehkä voi vertailla vähän. Tässä sinisellä on se vanha vaihteisto. Ja no, mitään läpimurtoa ei oo. On se puoli heppaa parempi nyt. Ja näissä molemmissa oli se rengas vähän vinoossa. Ei pysty oikein sanomaan mitään. Kyllä se mun mielestä nyt ainakin vaikutti paremmalta. Ja sitten EGT:ssä on myös eroa. Nyt on jostain syystä korkeammalla EGT. Ja äsken kun mä suoristin sen renkaan, niin sillä tuli aika hyvä. Tuolla on 13,5 eli 14,5. Mutta sitten, että hyytyykö se enää, niin kyllä se mun mielestä hyytyy. Tässä oli viimeinen, missä loppu bensa, niin tuossa se on alempana. Elikkä kaiken kaikkiaan niin, no kyllä mä sanoisin, että se auttoi. Kyllä se nyt kaiken kaikkiaan tuntuisi paremmalta. Mutta läpimurtoa ei tullut. Elikkä vanha vaihteisto ei syönyt mitään 10 heppaa tai edes 1 heppaa. Elikkä seuraavaksi laitetaan uudet bensat. No niin, ja sitten taas. Ja ensin näytti, että ei oikeastaan vaikuttanut 13,6. Mutta sitten siinä oli taas rengasongelmia. Mun piti asetella sitä uudelleen. Ja sitten saatiin 14. Eli nyt on päästy melkein siihen lähtötilanteeseen, mikä oli puoli vuotta sitten. Eli kyllä nuo bensat ainakin pikkusen auttoi. Mutta ongelmat ei ole suinkaan ohi. Nyt siinä on ihan järkyttävää tää hyytyminen. Se niinku nui alas menee, kun vettää 4 kertaa putkeen. 2 heppaa menee, että on kyllä jo aika vaikea käsittää tuota. Elikkä se ei ole ainakaan se vaihteisto vaikuttanut tuohon yhtään mitenkään. Mutta ongelmia tulee lisää, sitä mukaan kun edellisiä korjataan. Elikkä nyt on hirviät imuvuodot tuolla. Siinä leijuu kierrokset ja se heti tokenee, kun tuohon suihkauttaa cleaneriä. Ja ei aattanut vaikka kiristin noita pultteja. Mutta huomatkaa, ei vaikuta imuvuoto kovin paljon tehoihin, kun se on samaa luokkaa mitä silloin aikaisemminkin ja silloin mun mielestä ei ollut imuvuotoja. Ja sitten on semmonen, että se just siinä parhaan tehon kohdilla se alkaa pompottaa hillittömästi tuota takarengasta. Se olisi nyt kyllä tarpeen tietää, että miten sen saa estettyä. Jos näitä liinoja kiristää, niin silloin se vähenee se pompottaminen, mutta sitten se syö myös tehua enemmän, kun tuo menee enemmän lyttyyn tuo rengas. Ja kyllä siinä niin huomasi, että jos tuo menee vinnoon tuo rengas, niin se on tosi herkkä sille, että siihen saattaa menettää puoli heppaa helposti. Ja nyt yksi hypoteesi, että miksi tuo teho laskee, niin se voisi olla sekin, että kun tuo kumi lämpenee pikkusen, niin sitten siinä paranee pito ja sitten se aloittaa sen pompottamisen. Mä en nyt oikein muista, että paheniko se pompotus siinä lopussa. Mutta se voi olla, että se sen pompotuksen takia sitten ei tietenkään näytä niin isoa tehoa. Ja sitten on täällä pakokaasun lämpötila, niin se näyttää, että se nousee loppua kohti. Mutta siltikin se on yllättävän matala. Tuolla parhaalla vejolla on ollut 416. Tämä on 460. Mutta sitten ei kun kyllä se nousee. No en tiedä, tuolla mustalla vejolla niin siinä on ollut 375. Mutta sitten sitä seuraavilla se on taas noussut. Ottaapa tästäkin nyt selvä. Mutta tuo on edelleen aika matala, kun sen pitäisi olla yli 500 astetta. Mutta kyllä mä huomaan siinä, että justiinsa kun se loppuu se mittaaminen, niin
Sitten siihen kyllä tulee niitä yli 500 lukemia, mutta se on niin siinä vaiheessa, se ei enää mittaa. Se on siinä ehkä vaan sitten täällä ylikerroksella noussut, kun se laittaa sitä sytytystä myöhäisemmälle. Kyllä tää hyytyminen nyt pitää saada pois. Ja tää on todella outo ongelma, koska välillä on ollut sillä, että se ei ole hyytynyt. Joskus viime kesänä se oli silleen, just kun mä saan se sääjettyä hyvin ennen niitä vahtipäiviä, niin silloin oli, että se ei hyytynyt. Ja nyt on taas ihan hirviästi hyyty. Ja ainakin minun tiedon mukaan silloin, jos se on rikkaalla, niin silloin se yleensä hyytyy. Mutta nyt siinä on jo 10 numeroa pienempi suutin, mitä silloin viimeksi. Että sen ei pitäisi olla siitä. Ja sitten kun oli se vanha vaihteisto, niin mä koitin vielä tästäkin pienempää suutinta, eikä se helpottanut sitä. Eli yhteenvetona tästä kokeilusta, että auttoiko tämä Ignitec siihen, että sen sai tehoalueelle niillä alkuperäisillä CR80 piillä. Eli viime talvena mä kokeilin ekaan kerran sillä CR80 läppärungolla ja siihen piti laittaa ne lisäläpäät, että se sai tehoalueelle. Ja siinä oli se MVT-sytytys, niin se on tämä punainen. Ja siinä on 13.7 tällä huipussa. Ja nyt tämän kaikkien säätelyiden jälkeen, vaihteiston korjaamisen jälkeen, pienempi tämä peräkuristus. Ja Ignitecillä ei ollut merkitystä, koska se oli vaan siitä suuttimesta ja sitten siitä, että mun piti löysätä kaasua siinä, niin sitten se pääsi tehoalueelle. Niin sillä tuli just sen 14 tänne huippuun, mutta paljon huonompi tästä keskeltä. Ja tämä ero johtuu lähinnä tästä peräkurista. Sillä se tällä pienellä kuristuksella se menettää tästä keskeltä, mutta pikkusen lisääntyy tällä huipussa. Tämän mä huomasin, että tämä on yksi harvoista semmoisista selvistä eroista, mitkä heti näkyy, kun sen tekee sen muutoksen. Täytyy kirjoittaa johonkin historiakirjaan tämä, että tämä on yksi juttu, mikä vaikuttaa. Eli tässä vaiheessa voi varmaan sanoa aika varmasti, että tämä CR-läppärunko ei auta mitään. Joo, eli nyt olisi taas laitteistot purettu. Ja ensimmäisenä mä koitin alkaa selvittää, että minkä takia siinä on imuvuoto nyt. Ja tämä meni pärreeksi, tämä spaceri, mikä tuossa oli. Ja mä olin alun perin tulostanut sellaisesta ASA-muovista tämä spaceri, tämä ose. Mutta tällekin oli käynyt huonosti. Se on tuosta jotenkin vääntynyt. Ja mä olin lukenut, että tämä ASA pitäisi kestää hyvin bensaa. Tämän piti olla niin semmoista oikein lujaa muovia. Niin eipä se kestä tämä. No sitten mä tulostin toisen PET-kestä, mutta sekään ei kestä. Tämä ei kyllä sulaa, mutta se on niin haurastunut. Niin siihen oli tullut halakiamia ja se vuosi siitä. Ja nyt mä päätin, että ei noista ole mihinkään noista 3D-tulostetuista osista, ainakaan tässä moottorissa. Niin mä valaan tuohon alumiinista USB-spaceri. Sillä saa ainakin ne vuodot pois siitä. Ja ensin mä mietin, että mun pitää korjata ne vuodot ja sitten kokeilla taas säädellä. Mutta sitten mä tajusin, että siihen menee taas aikaa ja mä en kyllä millään usko, että sillä tulee mitään läpimurtoa. Ei ole ennenkään tullut. Joku imuvuoto, niin se ei vaikuta. Joten seuraavaksi mennään sitten seuraavaan isompaan viritystoimenpiteeseen. Ja kuinka ollakaan. Nyt taas käytetään vanhaa konstia, joka on aina parempi kuin pussillinen ja uusia. Eli viilataan tuota pakoappua tuolta. Eli mä oon sitä jo muutaman kerran aikaisemmin viilaillut. Siis tätä sylinterin pakokanavaa. Ja siinä on periaatteessa 2 eri osaa siinä viilauksessa, että joko viilataan tätä sylinterin puolen aukkoa isommaksi tai sitten tätä kanavaa tai sitten näitä molempia. Ja silloin viimeksi kun mä viilasin sitä, niin mä viilasin niitä sylinterin aukkoja isommaksi. Mutta mä en oikeastaan isontanut tätä, koska mä luulin, että tämän piti olla jo tarpeeksi iso. Mutta mä tekin sitten sellaisia mittauksia semmoisella Vinamoldi muottivahalla. Sillä pystyy selvittämään, että minkä kokoinen tää on oikeasti tää ulostulo. Ja en tiedä ehtiikö siitä laittaa tarkempaa analyysiä, mutta mä huomasin, että tää on pienempi. Tää vastaa niinku 24,5 millistä reikää.
Ja mä luulin, että se on jo joku 28. Eli tätä pystyy pikkusen isontaa. Mä oon nyt määritellyt, että 26 pitäisi olla niin se juttu. Eli sen verran pitää isontaa, ei kovin paljon, että siitä tulee niin kuin, että se vastaa 26 reikää. Ja kyllä voi olla taas varma, että se vaikuttaa. Pakoaukon viilaus on aina vaikuttanut, se on se ainut juttu, mikä vaikuttaa. Mä voisin tehdä semmoisen fanipaajan oikeastaan, että pakoaukon viilaus on ainut, mikä vaikuttaa. Ja sitten kun tähän tulee se adapteri, se pakoputkiadapteri, minä nyt unohdin sen tuonne 3D-mallinnuspajalle, niin mun pitää tehdä uusi semmonen, kun sekin on oikeastaan huono. Sekin on pikkusen liian pieni ja sitten se alkaa olla jo niin kärsinyt, että se saattaa hajota, niin mä teen siihen uuden. Ja sitten kun täällä on tää putki, niin korjataan samalla tuo. Mä teen tuo holokin myös uudestaan ja sitten laitetaan se kunnolla kiinni, ettei se ole tolleen virheasennossa. No niin, eli tämä maratoni oli ensimmäinen osuus tämän vuoden vahtipäiville valmistautumisesta. Ja tällä kertaa tulikin kuvattua virityskontenttia niin paljon kuin mikään ei vaikuttanut, että mun pitää tehdä toinen tällainen valmistautumisvideo ennen sitä vahtipäivävideota. Ja seuraavassa videossa lyhyen taas sulatusuni tulille ja sulatetaan vähän auto-osia ja yritetään vallaa mopo-osia, mitkä saattaa vaikuttaa. Kiitoksia taas katsomisesta ja kommenteista.